lämmin päivä taas ja ollaan kulmilla pyörimässä ja ollaan nyt pari ihmisiä törmätty ja näytetty temppuja ja katsotaan jos löytyy lisää. Lähdetään matkaan. Otetaan kun sä oot tosta keskeltä kahtia, jos sieltä tarkkaan, sit tulee 2 palloa. Okei, ja sieltä laittaa käden näin. Minä näytän sulle hitaasti, tää pallo menee tänne käteen. Tää menee tänne. Mä lasken 1, 2, 3. Näittekö te? Joo. Näitte, oikeesti. No. Ja pallot vaihto paikkaa kesken. 1, 2, 3. Tunsit sen. Joo. Avaa käsi. Ja pallot vaihto paikkaa keskenään. Ja hito vai. Ja me otetaan sen uudestaan. Ja se voidaan uudestaan. Eli kädet on tyhjänä. Eli tää pallo tänne, tää tänne. 1, 2, 3. Tää pallo katoaa ja hyppää tänne käteen. Wow. Ja meillä on vielä 1 pallo. Tää pallo katoaa ja hyppää tänne käteen. Eikö se ollut aika hyvä temppu? Okei, meillä on vielä lisää palloja. Voit pitää niin. 1 menee tänne minun nyrkkiin, toinen menee nyrkkiin, 1 menee taskuun, niin monta meni nyrkkiin, laskit siellä. 2. Okei, laitat sen kädet kupiksi. Teit siis tehdä silleen, että aloitetaan alusta, eli aloitetaan 3 pallolla. Sitä seurata tarkemmin. Okei, pitää uudestaan alusta, eli aloitetaan 3 pallolla. Nyt seuraan tarpeeksi tarkasti. Eli 2 palloa menee nyrkkiin ja 1 menee taskuun, niin monta meni nyrkkiin? Monta meni nyrkkiin? No, 1. 1. Monta meni nyrkkiin? 2. Monta meni nyrkkiin? 2. Nothing. No niin, taas meiltä huijattu. 2. Niinkö? Voit siinä vähän puhalla saa. Kaikki käpäs. Monta meni nyrkkiin? En uskalla enää arvata. Saat sanoa ihan vapaasti. Ei nyt tuu. Ei tuu mitään, kato. Ei yhtään. Hyvä, se arvosta oikein. Sano mitään. No niin, hyvää iltaa kaikille. Äsken käytiin tuossa ravintola Pizzeria Havannassa. Ja me olin menossa sinne näyttää pallotemppua. Ja joskus käy myös silleen, että ihmiset ei halua nähdä temppuja. Esimerkiksi hän sanoi siinä ihan suoraan, että hän ei halua nähdä. Ja sitten hän ei nähnyt hienoa pallotemppua. Ollaan Imatrankosken R-kioskilla. Miettelin, että jos mentäis tohon tiskille näyttää joku korttitemppu. Saanko me näyttää sulle korttitempun? Joo. Saat? Joo. Saat. Okei. Elikkä käytetään normikorttipakkaa. Tunnet varmaan pelikortit. Joo. Tunnet varmaan mikä tää on. Joo. Joo, ristijätkä. Ja tehdään silleen, että me plärään näitä kortteja näin, niin sanot jossain vaiheessa stop. Joo. Okei, elikkä sano jossain vaiheessa stop. Stop. Tästä kohtaa. Okei. Ja kato se kortti ja muista se. Joo. Meillä oli kamerallekin vielä. Okei. Ja se menee tänne pakan väliin. Näin. Ja muistatte sun kortin? Muistan. Okei. Ja tää temppu tapahtuu, kun minä napsautan näin minun sormia. Se temppu tapahtuu jo. Okei. Mikä sun kortti oli? Sano vaan. Patakorka. Patakurko. Okei. Katsotaan jos se onnistuu. Elikkä patakurko. Oot sä ihan varma, että se oli patakurko? Se ei voinut olla patakurko, ihan oikeesti. Se ei voinut olla. Oot sä varma, että se on ristikurko? Sillä täällä ei oo patakurkoa täällä pakassa. Näet se? Kuvahan vielä lähempää. Täällä ei oo patakurko, minä sellaan nää kaikki läpi. Patakurko. Täällä ei oo patakurkoa täällä pakassa. Eihän? Ei. Ei. Tiedätkö miksi? Koska ennen temppua, ennen kuin me tultiin tänne, mulla oli kädet tyhjänä, minä laitoin minun lompakkoon 1 pelikortin. Ja täällä lompakossa on 1 pelikortti. Ja tiedätkö mikä se on? Se on se patakurko, minkä siellä valitsit. Ja tän siellä saat muistata tästä tempusta. Yes. No niin, seuraavassa pätkässä te saatte yrittää yhtä juttua. Elikkä nyt te kotonta haette kynän. Ihan joku normikynä, mustekynä, lyijykynä, ihan mikä tahansa kynä. Hakekaa nyt joku kynä. Nyt.
No niin, ja nyt kun teillä on kynä, niin minunkin on vuoro ottaa kynä, eli täältä nyrkistä me otetaan miukynän. Ja tehtävä on se, otatte sen kynän, laitatte sen tohon peukaloitten alle. Okei? Ja kämmenet näin yhdessä. Ja tehtävä on saada se tänne kämmenette alle. Näin. Ja sitten siitä takas ylös. Minä näytän vielä kerran. Kattokaa tarkasti, pitäkää kynää näin. Ja 1, 2, 3 alle. Ja 1, 2, 3 ylle. Ja siitä saatte vaan yrittää kotona. Seuraavassa tempussa, siellä kameran takana, saatte olla avustajia. Eli teidän pitää katsoa, mihin tää kynä osoittaa. Eli nyt se osoittaa ylös, tää oli helppo. Nyt se osoittaa tonne teidän vasemmalle. Nyt se osoittaa alas. Nyt se osoittaa teidän oikealle. Ja nyt ylös. Okei? Eli seuraatte sitä, minne se kynä osoittaa. Nyt se osoittaa ylös, alas, ylös, alas. Ja nyt ei mihinkään. Ellei tietysti kato täältä. Okei? Ja nyt me kysyn teiltä, minne päin se osoittaa. Okei? Eli nyt te sanotte siellä, että se osoittaa teidän oikealle. Me sanot, eikä osoita. Se osoittaa teidän vasemmalle. Te olitte väärässä. Seuratkaa tarkemmin. Eli nyt se osoittaa teidän vasemmalle. Nyt me kysyn teiltä, minne se osoittaa. Ai minne? Ai niin, me kuule teitä. Joo, sori. Se osoittaa siis tonne. Teidän pitää seurata tarkasti. Eli nyt jos se osoittaa vielä kerran tonne, me otetaan tupi tähän, niin me kysyn teiltä, minne päin se osoittaa. Ja te vastaatte teidän vasemmalle. Ei, se osoittaa teidän oikealle. Seuratkaa tarkasti, sillä nyt vielä kerran, jos se osoittaa ylös, ja me otetaan tupin, ja me otetaan tupi tähän, ja tästä otetaan vielä kiinni, puhalletaan, niin nyt se osoittaa alas, ja kynä on ihan normaali kynä. Yes. Nyt se osoittaa alas, hyvä, ja ylös, hyvä. Ei tarvi nyt, aina kun minä kysyn, niin osoitat minne se osoittaa. Joo. Okei, elikkä ylös, alas, ylös, alas. Ja nyt ei mihinkään. Joo. Ellei tietysti kato täältä. Niin, nyt se on Niin, okei. Ja nyt me kysyn sulta, minne päin se osoittaa. Osoita minne päin se osoittaa. Tonne. Näin. Eikö se osoittaa tonne? Okei, nyt seuraat tarkemmin. Mie kysyn, minne päin se osoittaa. Sano, kumpaa suunta, oikein vai vasen? Vasen. Vasen, minne? Minne Vasen. Siis? Vasen. Aivan, nyt se olit oikeassa. Se osoittaa vasemmalle. Mitä? Okei, ja nyt jos osoittaa vasemmalle, niin nyt osoita taas minne päin se osoittaa. Sinne. Eikö se osoittaa tonne? Okei, tehdään vielä silleen kerran, että nyt se osoittaa ylös. Me otetaan tuppi kiinni. Ja me puola. Nyt se osoittaa alas. Mitä vi? Ja saat tutkia sen kynän. Näytä vielä kameralle, että se on ihan tavallinen kynä. Siinä on mitään erikoista. Jumalaa. Kyllä se oot ihan hyvin. Ja minä ajattelin, kyllä se me näytti sinne suuntaan se äsken, mutta ei se näytti. Kyllä tää ihan tavallinen kynä on. Mietin ja vittu, kyllähän tässä niinku vissi yöuneet mennään. Yes, siis. Tosko. Tuo teeskentely. No niin, hyvää iltaa. Liikussa. Sitä liikussa. Olisin sanonut. Esimerkiksi me olimme poikki, olimme menossa näyttämään vannassa. Ja joskus käy myös sille. No niin, nyt tehdään temppu ilman mitään erikoisempia välineitä. Elikkä käytetään sun kättä tähän temppuun, okei? Joo. Elikkä mie käännän sun käden ympäri ilman, että mie koske sitä. Uskot siihen? Niin varmaan. Ehkä. En usko. Et usko. Okei, Niin. koitetaan. Laita käsi tuohon väliin. Toisit peri. Noin, nyt se kääntyi ilman, että mie koske sitä. Oi vittu, tuli Se ihan. kääntyi.